Moi! Nyt on selvitty Haltilta takaisin tänne omaan kämppään. Viime yönä 4 aikaa pääsin perille. Nyt sitten ihan tuoreeltaan katsotaan, että minkälaisia juttuja täällä oli. Oliko jotain tavaraa ihan turhaa, mikä oli tosi hyödyllistä. Niin tässä on tää rinkka. Mä menin lähes koko matkan sillä tavalla, että tää tasku oli erikseen tässä mulla edessä. Ja tää oli myös erittäin hyvä siinä, kun lähdettiin sitten Pihtsusjärveltä sinne Haltilille huiputtamaan, koska tässä sai sitten semmoisen niin kevyen repun, koska sitä viimeistä 10 kilsaa suuntaansa niin oli ihan turha ottaa mitään sellaista koko settiä mukaan. Ja oli sitten sillä välin teltassa odottaa siellä Pihtsusjärven tuvan vieressä. Täällä mulla oli niinku kaikenlaista vähän vaihtelevasti, että tilanteen mukaan mitä tarvii. Siellä oli snäkkiä, mitä niinku sitten tai rinkkaselässä oli kiva syödä, kun kävelee eteenpäin. Ja sitten siellä sinne Haltiin huiputukseen niin siellä oli tietysti vesipulloa ja semmoista. Yksi mikä on hyvä olla aina mukana on tietysti niinku vessapaperia. Tässä nyt ei tietenkään koko viikon vessapaperit, vaan tämmönen pieni pakkaus, mitä saattaa tarvita, koska tällä voi sitten vaikka jonkun haavan peittää tätä ja tossa ja jesaria, niin siitä saa tehty jonkinlaisen laastarin hätätilanteessa. Käsidesi, otsalamppu, ei muuten tullut kertaakaan käytettyä, että sen verran oli valosaa yötä. Sveitsiläinen linkkari, tässä on taisin itse tällä kertaa käyttää vaan kynsisaksia tästä. Proteiinipatukka aina käden ulottuvilla, koska sitten kun energiat loppuu, niin se on ihan sairaan hyvä, kun siitä pääsee palautumaan saman tien. Jes, se oli mitä täältä löytyi nyt tässä vaiheessa. Tää on tietysti tärkeä elementti. Paikka ilmankin voisi ehkä pärjätä hyvällä tuurilla, jos majoittuisi pelkästään tuvissa, mutta kun sitä ei voi tietää, pääseekö niihin aina niin teltta. Mulla on tää tämmönen putkiteltta, niin osoitti kyllä vahvuutensa siinä Saarijärvellä paluumatkalla nukkuessa, kun oli ihan älytön tuuli. Ja sitten jossain vaiheessa satoi vettäkin ja niin kuin muutaman kerran kurkkasin, että pysyykö kiilat maassa ja miten tää teltta ylipäätään, niin ei mitään. Ihan täydeskunnossa, ei mitään ei tapahtu. Ja painon puolesta tää ei ollut mikään ihan älytön. Tää sanoi, että 3,1 kiloa. Lonkkavyötaskut, niin täällä oli valmiina energiaa. Kompassi oli käytössä siinä kohtaa, kun Norjaa kierrettiin. Ja toisessa taskussa käsikepsi söi pattereita, että mulla piti olla 4 AA-patteria yhteensä mukana, että 2 meni ja sitten meni toisetkin 2. Jos olisi semmoiseen tilanteeseen päätynyt, että tulee toi ääretön sumu ja näkee sen semmoisia 10 metriä eteenpäin, niin ja jostain syystä olisi vaikka hävinnyt reitiltä, ei täällä olisi päässyt sinne reitille takaisin ja olisi pystynyt sitä reittiä seuraamaan. Crocsit roikku tässä sivussa, ne on nyt tuolla päin. Crocsit oli hyvät veden ylityksessä. Tässä repun selässä on nyt kiinni, ei ollut reissuaikana kertaakaan, ne oli ainoastaan tässä kuljetuksen aikana, niin vaellussauvat, ihan niin älyttömän hyvä juttu. Siis veden ylitykseen, rakassa kävelyyn, vaikka missä, että en lähtisi ilman. Ja sitten sivulta löytyy tästä tää vahtomuovimakualusta. Mulla oli siis 2 alustaa, tämä ja sitten se semmonen ilmatäytteinen. Vaikea sanoa kumpi teki mitä, mutta niin kuin yhdessä nämä oli ihan ok nukkuu. Edelleenkin riippumatta nukkujana mieluummin nuku riippumatossa, mutta kyllä siinä on nukkuu. Välillä oli paikat kipeänä, kun oli nukku kovalla alustalla. Täältä löytyy tätä märkäkamaa, jota toivon mukaan ei olisi tarvinnut, mutta niin kuin nähtiin, niin viimeisenä päivänä sitten olikin se tilanne, että no, sadehousut jalkaa. Niin kuin näkyy, niin rapa roiskuu hyvin lahkeisiin. Ja sitten mulla oli tää tämmönen ikään kuin sadetakki, vettä se pitää. Jos sieltä tulisi vaakatasossa, niin ei, ilman noita housuja ei pärjäisi myöskään. Että niin. Ja sitten tietenkin ihan tää repusuoja. Nämä housut, mitä mä käytin tuossa tuon reissuaja, varmaan 12 vuotta vanhat. Näistä saa vetskarilla noin lahkeet irti. Alkaa olla vähän semmoset, että on karhulangalla korjattu taskuaistoistakin ja napit on välillä irtoilla ja niitäkin on laitettu takas. Mut niin, tosi hyvät. Nää saa kiristetty ilman vyötä ja sit nää pysyy ylhäällä.
Plus sitten mä käytin henkseleitä näiden kanssa, niin en tykkää pitää nahkavyötä tuossa lonkkavyön alla, koska mä oon saanut sillä joskus puristettua lonkkia, että ei ole repun pitäminen ollut seuraavan päivänä enää kivaa. Näiden housujen taskussa sitten löytyy Merinovilla pipo. Oli hyvä, erittäin hyvä. Sillä oli paljon käyttöä etenkin öisin teltassa. Merinovilla nämä sormettomat sormikkaat oli hyvät. Niitäkin tuli paljon käytettyä, kun oli kylmää ja tuulista. Sitten aurinkoiselle keleille oli tää tämmönen hattu, mikä nyt on aina käytössä. Tässä ei taskussa muuta kamaa olekaan enää. Kartta siellä oli vielä aina käden ulottuvilla sekin, että jos oli jotain. Ja sitten tässä rintavyössä niin mulla oli kiinni tää kamerajalka. Tällä, mikä tää Gorillapod on nimeltään, niin tämän kun tässä pujottaa yhden jalan siihen, niin se pysyy aika kivasti siinä. Ja on aina käden ulottuvilla ja jos tarvii, niin voi kuvata vaikka niin, että se on edelleen siinä kiinni. Likapyykkiosastoakin löytyy täältä repupohjasta, eli sukkia ja kalsaria ja teepaitaa ja lisää sukkia. Mutta tää reppu on 75 litrainen. Sitten reissuaika on tosi helppoa, koska kaikki on pusseissa, niin ne ottaa aina pois sieltä löytyy sitten näitä saattaa eri puolilta auki hyvin. Eli kun tässä aukeaa tää yläpuoli, tässä aukeaa tää etupuoli. Ei ollut sellaista hankalaa tilannetta, että pitää purkaa koko aika kaikki tai ei löydy jotain, vaan tavarat oli hyvin saatavilla. Se vähentää veetutusta sitten siellä. Sivutasku tässä nimenomaan selkäpuolella, koska siinä kohtaa kun tiputtaa repun selästä, on tosi kiva, että ei tarvitse alkaa pyörittää tätä rinkkaa siinä, kun se kuitenkin painaa se 20 kiloa. Niin mulla oli täällä, tää on nyt tässä mun itse tekemässä suojapussissa, teräskuppi. Siellä on nyt puuveitsi ja sitten vielä tää haarukkaveitsi. Tyhjä litran kenttäpullo. Tää on sitä varten, että tää on helppo täyttää purosta eikä tarvii alkaa käydä tuolta rinkan sisältä sitä koko pussia. Sitten jos se on semmoista epäilyttävää, niin mä oon laittanut tänne desinfiointitabletteja sisään. Ja kahvia. Kahvia just kun tarvii aina, niin se on helposti saatavilla. Aurinkorasva. Ainakin itsellä oli jossain kohtaa tuossa ranteessa semmonen punainen kohta. Ruokasooda. Tää oli vähän semmonen viime hetken ostos, koska meinasin unohtaa. Tätä voisi käyttää ilmeisesti vaikka mihin. Mä itse käytin tätä hyttysen puremia, jos ne alkoi kutisee. Mut sit mä totesin, että nuo Lapin hyttyset on ilmeisesti vähän semmosia, että ne ei pahemmin ala kutisee. Jos täällä etelässä joku hyttysen pisto saattaa kutista monta päivää, niin tuolla taisi olla 5 minuuttia. Ylimääräistä painoa siitä tuli 140 grammaa, koska se on täysputeli. Nahkaremmi kiinnittämiseen ei ollut käyttöä. Joo, ja toinen olikin tyhjänä, koska siellä oli sitten se patja kiinni. No, nyt meillä on enää tää rinkan iso tasku jäljellä ja kurkataan sinne. Mulla oli vaatteet pakattu 2 eri pussiin. Mulla oli sinisessä pussissa mulla oli kaikki lämpimät vaatteet ja oranssissa pussissa vaihtovaatteet. Tämmönen tekninen paita. Erittäin hyvä lisälämmitystä antaa etenkin öisin teltassa. Yölämpötilat taisi mennä jonnekin 5 asteeseen siihen malliin. Pitkät kalsarit, myöskin Merinovillaa. Erittäin hyvät, en lähtisi ilman. Merinovilla kauluri. Sekin oli välillä käytössä. Se oli hyvä, jos naamaa piti suojata yöllä, kun tulee kylmä. Ja sitten oli tää mulla oli yleensä itse asiassa tuossa housujen taskussa. Toinen tämmönen tuubihuivi. Todella kevyt. Tämä laitoin sitten vaelluksen aikana välillä kaulaan. Tämmönen maasta kuvioitu kolmioliina. En käyttänyt, mutta tää olisi voinut olla vaikka EA-tarvikkeena, että jos tarvii jotain. Karkkia. Karkki oli se jotenkin vaihtelee aina, että mikä karkki maistuu. Tällä kertaa jostain syystä suklaakarkit oli hyviä, vaikka Kolin-reissulla en tykännyt niistä jostain syystä ollenkaan. Tässä näkyy, että jonkun verran niitä jäi minikripissä. Ne suulii sen suklaakarkit siellä, mutta siltä huolimatta sit kun ne jäähtyi, ne oli ihan hyviä ja syötäviä. Näitä mulla oli semmonen 300 grammaa. Tässä on sitten se ilmatäytteinen makuualusta. Se meni sen vaahtomuovisen päälle. Niiden kanssa yhdessä niin pystyi nukkuu, vaikka olisi kiviä alla, niin ei tiennyt, että on kiviä alla. Puukko. Ehkä enemmän taas semmoinen selviytymisväline. Ei ollut kertaakaan käytössä. EA-laukku. Tää oli erittäinkin paljon käytössä, ei sen takia, että olisi hätätilanteita, vaan sen takia, että mä oon tänne EA-laukkuun laittanut myös ihmisen huoltamisen lisäksi korjaustarvikkeita ja powerbankki ja sitten vitamiineja.
Onneksi ei tarvinnut näitä varsinaisia EA-juttuja käyttää, mitä täällä nyt oli näitä perusvälineitä, eli ensiside. Ja sitten tämmönen joustoside, kumihanskatkin oli jos tarvii. 10 000 mAh powerbankki. Tää olisi ollut muuten tosi hyvä ja varmaan riittäisi, mutta jostain syystä toi GoPro jotenkin jäi jumiin ja imas akkunsa tyhjäksi ainakin 2 kertaa. Sitten kun sitä latasi joka kerta uusiksi, niin tämähän lopulta loppuu. Tietenkin siihen sopiva kaapeli, joka sekä lataa sen, että sitten sillä pystyy lataamaan. Pieni tämmönen rasia, jossa oli magnesiumia ja B-vitamiinia. Tulitikkuja täältä löytyy. Ylimääräisiä pattereita tuohon elmukelmuun käärittynä. Särkylääkkeitä, vedenpuhdistustablettia. 1 pilleri puhdistaa 1 litran, niin kyllä näitä meni joku. Jotkut ei tykkää sen mausta yhtään, mulla ei ole mitään ongelmaa sen kanssa. Sitten jos se maku ärsyttää ja haluaa kuitenkin sitä käyttää, niin toi podetabletti vitamiini niin peittää se maun ihan täydellisesti mun mielestä. Lisää jesaria. Tää on ihan sairaan hyvä, että korjaa vaikka jos teltta repeisi tai vähän joku repsottaa jossain vaatteessa tai jotain. Sitten oli vielä noita nippusiteitä kasa, jos olisi vaikka kengästä pohja irrannut, niin sillä olisi voinut jotain hätäkorjausta tehdä siihen. Mikrokuituliina, ihan vaan kameran puhdistamiseen. Yksi täysin turha kaveri tuolla Lapissa, mutta en halunnut ottaa sitä täältä pois, koska unohan punkkipiidit. Huulirasva, rakkolaastareita. Ja sitten yksi, mikä niin helposti saattaa olla, ettei tulekaan mukaan, niin joku tämmönen tai klemmari avaa kännykän SIM-korttikotelo. Jos olisi se tilanne, että kun tuolla tunturissa ei sitä kenttää ole ja on hätätilanne ja sitten tarvii soittaa hätänumeroa ja oma operaattorin verkko ei skulaa just siinä, niin sanovat, että SIM-kortin poistaminen se yhdistää ihan mihin tahansa verkkoon, joten se on hyvä olla messissä. Koska hätätilanteessa sitä SIM-korttikotelua ei välttämättä niin helposti sitten avaa. Makuupussi, tää on joku ikivanha. Tää sanoo, että Extreme -3, Limit Comfort on 5 ja Comfort on 9, mutta koska tää on niin vanha, niin tää on luultavasti vähän ei enää niin paikkansa pitäviä, mutta erittäin pieni, aika kevyt, 600 grammaa se sanoo. Tuulisimpina telttaina tää oli vähän viileä. Itse asiassa taas järjestys muuttunut, eli ruokasäkki. Tämä pidän yleensä päällimmäisenä tässä repussa, koska se on sitten se, mikä niin kun nälkä alkaa tulla, niin siinä vaiheessa ei enää kaiveta kamoja ja etsitä, että mistä löytyy mitä, vaan ne ruokajutut on oltava niin kuin tässä ja heti. Ne oli näitä kuivamuonapusseja ja sitten yleensä tuvassa saattoi jo olla tai ainakin oli tosi helposti järjestettävissä niin kuin kuumaa vettä. Tätä mulla oli alun perin 4,5 kiloa ja täällä on vielä tavaraa. Mutta niin mulla on jotain spesiaalia, esimerkiksi se kakun leipomisjuttu tai se leivän leipominen ja tämmöistä. Vessapaperi, mä pidin sen täällä minikripissä. Näitä tämmöisiä ruokapusseja oli erimerkkisiä. Toiset oli parempia, toiset oli... Kaikki oli syötävä. En mä tiedä, mulla ei osunut mitään tosi huonoa vastaan ollenkaan. Että... Täällä oli tämmönen pussukka. Tässä mulla oli ne leivän jauhot. Öljy oli kiva laittaa myös vaikka puuroa. Sitten suolaa ja tätä paprikapippuri-juttu. Niin soijarouhetta. Siitä sai lämmin kuppi niiden keittojen kanssa niin kuin vähän täytettä siihen, niin se oli ihan hauska. Voikahvi oli hyvä. Kaloreita heti aamuun. Tää, joo. Näitä varmaan niin kuin näkee aika paljon ja mä en kerran tätä haarukkapuolta kertaakaan käyttää, kun siinä oli piikit poikki. No, en ottaisi tätä niin kuin ainoaksi ruokailuvälineeksi. Puuroja jäi paljon. Mitä tuli syötyä? Itse asiassa taisin 2 kertaa syödä puuroa vaan. Yksi minigrip-pussi mulla oli varalle, jos olisi jotain tarvinnut laittaa. Lisää proteiinipatukoita ja puuroa. Lämmintä. Ja näitä oli kiva, koska nämä ei kauheasti paina, niin tietää, että ainakin aina jotain safkaa sitten vielä ylimääräisenä. Vitamiini, tulitikut, lämmintä kuppia. Ja yksi pussukka oli vielä perunamuosijauhetta, sekin oli ihan kiva hätävara. Fleece. Tää oli mulla pääasiassa käytössä tyynynä. Mut sitten jonain yönä oli niin kylmä, että mä joudun ottaa tän päälle makuupussiin teltassa, kun tuuli oli niin. Ja sit mulla ei ollut tyynyä, että se oli vähän. Sitten oli tämmönen yksi kuivapussi lisää. Täällä mulla oli pyyhe, tämmönen tosi minimalistinen pyyhe. Semmonen. Parakordia mä otin mukaan siltä varalta, jos olisi tarvinnut jotain, en tiedä, vaikka tupaan virittää
pyykkinaru, mutta ei tarvitse, kaikilla oli kaikki valmiina ja kukaan ei tarvitse pyynkätä. Niin. Nyt tämmönen beauty bagi, hammasharja ja hammastaan. Ai täällä oli nämä mun korvatulpat. Niitä mä olisin halunnut ottaa kun tuvassa nukkuu ja sit jotkut välillä saattoi kuorsaa tai jolla oli kahiseva makualusta. Niin mä muistin, että ne olisi ollut tuolla EA-pakkauksessa, mutta niin, sit mä etin niitä sieltä oli, että aha mä unohtaa ne, ne olikin tässä. Ja kampa. Kampa oli, kyllä taisi jossain vaiheessa vähän hiuksia laittaa suoraksi. Kaasupullo. Yhden kerran tuli käytetty. Jos on noin hyvä toi tupasysteemi, niin pieni kaasu riittää. Vaihtovaatteita, täällä nyt on tätä perussettiä, että teepaita, sukka, kalsari, meininkiä. Yksi keskeinen elementti, tietenkin ruoanlaitto. Tää tämmönen kattila. Tässä on tää tämmönen kansi, se on keittäessä ihan hyvä. Tää on tää niinku paistinpannuosa. Millä mä sen leivänkin sitten tein. Sisältä löytyy tiskiharja, entinen käsidesipullo, jonka mä täytin Firella. Tää on siis tämmönen rangia kahvani. Tän kattilan oma kahva oli niin surkea, että mä heitin sen pois. Niin mä oon käyttänyt tätä ja tää oli folion sisällä sen takia, että se ei kolise. Tää on tietenkin oleellista, jos tykkää, niin huiputukseen. Sitten oli minimalistiset aurinkolasit. Taisin käyttää yhden kerran, kun lähdettiin sinne haltiin kohti, koska sinne mä en ottanut tavallisia aurinkolaseja mukaan. Ja sitten hyttysmyrkky. Tai hyttyskarkote. Niitä on niitä jotain hajuttomia ja mauttomia ja myrkyttömiä aineita. Sama, että otan vaikka suihkepulloa vettä, niin se tekee saman asian, eli ei mitään. Tässä on tätä DEET, eli mikä se nyt onkaan sitten niin nimeltään dietyyliimtoluamidietanoli. Joku tämmönen yhdistelmä haisee ihan hirveelle, mutta tää pitää oikeasti ne ötökät poissa. Ei ne hytyt tuu niihin kohtiin, mihin sitä on laittanut. Tietysti kun ottaa joku polvitaipeen, niin siihen iskee. Tää on iso pullokin, että täällä on vielä paljon jäljellä. 75 millilitraa tää sanoo. 2016 lukee parasta ennen päivää. Ja sitten asia, mihin ihminen kyllä kyllästyy viikon aikana hyvin, pähkinät. Mulla oli tää 400 gramman pussi, mä sekoitin tähän vähän sellaisia suolapähkinöitä. Sitten tässä oli näitä papajaa ja rusinoita mukana, mikä oli erittäin hyvä, koska jos olisi ollut pelkkää pähkinää, niin se olisi kyllä nopeasti tullut yli. Roskapussi, siellä oli roskien lajittelu hyvin järjestetty, mutta niin tuolla on hyvä kuljettaa niitä roskia sinne. Retkikeitin, samalla kuin kaasu, tuli käytetty yhden kerran. Tästä löytyy kuivalihaa, oli 2 pussia, eli 300 grammaa yhteensä, on 150 grammaa, niin ei mennyt ihan kokonaan nämä 2 pussia. Tosi hyvä, lisää proteiinia, maistuu ihan maukkaalta. Noihin ei ihan täysin ole kyllästynyt. Näitä mulla oli tosiaan energiasuklaata 2 pakettia. Ja nämä mainitut henkselit housuihin. Viimeinen elementti, eli tämä juomarakko. Niin paljon mukavuutta lisäävä tekijä, että suosittelen. 2 litraa vettä mulla taisi olla. Jossain kohtaa mä menin puolellakin toista litralla. Ja kun siellä on tosi paljon niitä puroja. Esimerkiksi niin kun me mentiin sinne haltihuipulle, meillä oli pelkästään siellä nämä mukana nämä tämmöisellä pullolla. Niin ihan täydellisesti pärjäs. Sieltä aina otti purosta vähän lisää vettä ja siellä ei desinfiointitablettiikaan tarvinnut laittaa. Ja keittosuositushan siellä on. Tällä paketilla selvisi hyvin, koska nekin jutut, mitä ei tullut käytettyä kertaakaan, niin ne oli taas semmosia, että no, olisi voinut mennä joku asia pieleen ja sitten sillä olisi tullut tarvetta. Mutta niin kuin nähtiin, niin ei siellä aina kaikki mene nappi. Että siinä tosiaan sitten se haltilta laskeutuminen oli vähän semmoinen hurja tilanne. Onneksi sitten amatöörin diagnoosi tehtiin oikein, todettiin, että tämä on todennäköisesti sitten niin kuin väsymyksestä liittyvä juttu, koska aika kovaa tahtia mentiin sinne huipulle. Niin selvittiin siitä se tilanne yli ja sitten saatiinkin kaverille lisää ruokaa sisään ja energiatasot vähän nousemaan, niin päästiin sieltä takaisin sitten Pihtsusjärvelle ja homma ratkesi. Kiva ottaa vähän joustoa, että esimerkiksi nyt tuossa tilanteessa, että meillä oli kuivalihaa ja pähkinöitä siellä sitten, millä sitten sitä energiatasoa saatiin nostettua. Nyt mä lähden kuivattamaan nämä kamat ja puranta teltankin tuolta, ettei se homehu ja kovaa huoltoa näiden juttujen kanssa. Jos on jotain kysymyksiä jostain jutuista, että mitä nyt tässä ei ole huomioitu, niin pistäkää kommenttia tulemaan. Mahtavaa. Kiitoksia. Palataan asiaan ja uusia seikkailuita kohti.